Joo. Meidän. Oi, mäkin kuulu. Moro. Se osas painaa sitä yhtä nappulaa tuossa tuotteessa. Se pystyi siihen. Se pystyi hyvää Slotti. Oi, nyt nimettiin tuotte. Mut joo, tosiaan. Tosiaan, joo. Tommi Mäkistä rallia pelataan täällä. Ehtaa Suomi-klassikkoa. Ja Tommihan totta kai ajaa Mitsubishillä, milläs muullakaan. Ja me valitaan täältä USA-aavikko ensimmäiseksi. Nyt kun pannaan Xää, niin aika lähtee käyntiin, kun tuottaja on hyvin valmiina. Hyvä. Ei muuta kuin 3-2 rallista. Rallista. Tommi. Kiitos Tommi pelistä. Kiitos Tommi. Tosiaan tämä on Tommi Mäkinen Rally täällä Euroopassa tunnettu ja tähän on sitten tunnettu muualla maailmassa Rally Championshipinä. Eli tää on eräänlainen lisenssipeli. Aivan, mulla ei oo oikeet näppäin, mutta ei se mitään. Ajetaan. Noho, timelossi. Joo. Tosiaan, tämähän on lisenssipeli, josta jostain just haluttiin Tommi Mäkisen IP tähän mukaan. Ja Tommi Mäkinen sanoi joo. Ja jos haluaa haastaa Tommi Mäkisen, niin tästä löytyy semmonen moodi, haasta Tommi-moodi. Joka sitten on sitä, että Tommi Mäkistä vastaan ollaan 1-1 tietyillä rataosuuksilla. Ja Tommista siinä laukoo hyviä selostuksia matkan aikana, mikä on se syy, minkä takia varsinkin suomalaiset muistaa tämän pelin edes joissain määrin. Joo, Tommi tykkää tosi paljon arvostella sun ajamista ja jostain kummallisesta syystä. Ja pelkästään sillä, kun aloitetaan kisa, niin Tommi esittelee itsensä joka kerta ja toteaa, että luulitko olevas nopea. Hei, minä olen Tommi Mäkinen. Luulet olevansi hyvä vai? Sehän nähdään. Ja Tommi sitten tosiaan laukoo niitä viisauksiansa, että hidasta ennen törmäämistä ja me ajat liian lujaa. Tämmöisiä kaikkia hienouksia. Mutta me ei pelata nyt tällä hetkellä sitä tämän arcade-prosentti, eli pelataan arcade-moodi läpi. Tässä on siis tarkoituksena päästä top 3 sijoituksella eteenpäin jokaisesta kisasta. Eli aika anteliasta menoa siinä mielessä. Ja niin. Tässä vaan nää on aika nopeita kenttiä ja me yritetään valita heitti, jossa on nopeimmat kentät. Joo. Ei mennä Sveitsiin. Eikä Saksaa. Saksa on paskamaa. Saksa on paskamaa. Olit 3. Se riittää. Se riittää. Eli tosiaan tässä on tosi antelias siinä mielessä, että voidaan valita tietyt kartat sieltä sitten. Eli alussa meillä on siis 3 karttaa, mistä voidaan valita. Ja sitten kun me päästään eteenpäin ja saadaan seuraavat valita seuraavat maat. Ja seuraavaksi tulee Italia. Koska niin kuin sanottiin äsken, Saksa on paskamaa. Se on erittäin ärsyttävä ajaa. Ja me halutaan mieluummin mahdollisimman suoria ratoja. Koska mä en tiedä, välittyykö tää hirveän hyvin sinne niin kuin katsojille. Mutta tää ajettavuus ja nämä fysiikat on olemattomat. Siis tässä vaan ajetaan täysin ja sitten toivotaan, että mutkat ohjaa ja seinät suunnan. Ei paljon vaan. Joo, kääntyvysakseli on niinku keskellä autoa ja mennään sen mukaan ja toivotaan parasta. Joo. Ja tässä vattalleen mennään hyvin helposti. Tai kyljelle, anteeksi. Joo, jos törmäät seinään tarpeeksi kovaa, niin sit sä vedät kyljellä. Sä oot kyljeltä, mutta jos sä hidastat, niin sulla on mahdollisuus, että sä vaan bonkkaat takaisin radalle ja matka jatkuu. Joo, ei paljon menetä edes vauhtia. Eikä sulla tarvitse loppujen lopuksi hirveästi vauhtiakaan, että sä niinku meet kyljelteen. Koska se saattaa vain välillä ottaa siitä, että jos sä tulet väärässä kulmassa, niin peli laskee sen, että sä oot niinku tullut huonossa kulmassa ja vetää saman tien kanveesiin. Joo. Ja tossakin nähtiin, että törmättiin vähän viholliskuljettajan selvästi, niin vauhti loppu seinään. En tiedä mikä siinäkin on taas syynä. Ja tässä köntässä näkee varsin hyvin, että meidän nopeus on rajoitettu frame rateen. Eli kun meillä tulee kohtia, missä on vähemmän tavaraa, niin yhtäkkiä meidän pelinopeus muuttuu aika radikaalisti, niin kuin nyttenkin näkee Herra Jumala. Joo, mennään ihan hiton. Walesissa nähdään tosi hyvin tää sitten, että
Niin Velsi, totta. Jo siellä vedetään sitten niinku, että framerateit on kyllä niinku tapissa. Mä en oo tottunut pelaa tämmöisellä emulla, mutta ei se mitään. Ei kun siis anteeksi, konsolilla. Kaikillahan meillä on Tommi Mäkinen halli. Niin. Miksei sinun kotona siellä ollut Tommia? Voidaan näyttää sit loppuun se Tommin naama. Se on hieno. Joo, kyllä mä ajattelin, että jos... No ei, itse asiassa ei meille jää aikaa, mutta mä ajattelin, että olisi yhden kisan voinut vetää Tommiin vastaan ihan vaan. Aina voi. Aina voidaan. No niin, ja siinä mentiin vattalleen. No siinä näytetäänkin sopivasti, että kyllä mennään ja odotellaan pari sekuntia, että auto saadaan takas. Katsojien voimalla takas. Ja myöskin noilla minkä päällä ajetaan on hyvin paljon merkitystä. Eli tässä näkyy, että tää on soratietä plus sitten on asfalttia. Niin niillä on erilainen pito, ihan niinku oikeassakin rallissa. Mutta se väli tuntuu vähän arvapeliltä, että miten hyvin se pito tuntuu. Että onko sitä vai eikö sitä oo. Joo. Oi. No osassa ei tarvitse onneksi tehdä käännöksiä, niin voi vaan paahtaa täysiä ohi. Sitä varten me halutaan niitä kenttiä, missä on paljon suoraa, koska niin kuin näkyy, että tämä ajettavuus ei ole kovin kaksista, niin yritetään välttää. Ja Saksa on... Oi, no niin. Saksa on paskamaa. Saksa on paskamaa. Ja siinä nähtiin taas yksi syy, minkä takia me halutaan välttää noita seiniä, koska välillä, vaikka ei vedä vattalleen, niin sitten yhtäkkiä pongahtaa tolleen superpallomaisesti vaan toiselle puolelle ilman mitään fiksua syytä. Niin. Joo, kun on pinkiponki. Ja sitten toi on hyvä toi... Tässähän on siis toi väliaika myös, mikä näkyy tuolla, että jos et sä vedät tarpeeksi nopeasti, niin sulla voi loppua niinku aika kesken. Sä saat aina checkpointeista, mutta ollaan ahkadet ykkönen. Olit ensimmäinen. Wow. Joo, siinä pitää kyllä... Alussa saattaa olla vaikeuksia, mutta siinä kun pääsee parin checkpointin ohi, niin ei tarvi enää selkeä niin välittää noista, että... Joo. Sen verran antelias, armollinen. Antahmollinen. Ja mennään Italia 2. Joo. Ekas saatiin valita, nyt joku on 2 aina peräkkäin tämmöistä niinku paria periaatteessa. Seuraavassa on sama homma, että valitaan toinen pari aina sitten myös siihen kaveriksi. Olikohan loppuun kohden siellä vedettiin 3 putkea? Juu, ja sitten on viimeisenä yksittäinen kenttä. Ja se mennään Suomessa, koska miksei? Koska Suomi on hyvä maa. Kyllä, ja se näyttää hyvin Suomelta, mutta... Se ei ole Saksa. Se ei ole Saksa, mutta en tiedä, melkein voisi mennä kyllä Saksasta. Siitä Subaru voisi mennä johonkin muualle. Siellä missä pippuri ei kasva. Tää oli tosi valottunut tää kenttä. Tai tää oli jotenkin tosi kirkas. Nähdään mitä Italiassa tapahtuu yöllä sekä päivällä. On muuten tosi valottunut. Mä en tiedä miksi toi on tolla. Ja mä en edes älynyt, että eihän tässä pelissä ole mitään musiikkia. Ei. Kuunnellaan vaan tätä puhina. Tuotte voi laittaa Eurobeatit soimaan. Vytti laulaa. Vytti laulaa Eurobeatit. Joo. Tydy. Joo. Oli siinä. Mutta tässähän on siis sen verran funkit nämä fysiikat, niin jos sä oot vaan vihollista tarpeeksi lähellä, niin peliosa päättää, että oot sä edessä vai takana, niin jos sä oot vaan tarpeeksi lähellä maaliviivaa kohdassa, niin peli voi hyvin päättää, että sä voitit sen toisen vastaan vaikka selkeästi takanapäin, niin tässä on, niin kun, tää on tosi jännä. Siis Rally Championship, International Rally Championship on niinku, se näyttää jopa ihan peliltä, mutta tää on niinku Tommin koodama Tommi Mäkinen ralli on kyllä kieltämättä vähän, mä en ymmärrä miten nämä on 2 samaa peliä. Joo. Tästä saatiin hyvä mainita, kun mietittiin leaderboardeja tälle, ja niitä ei suostuttu tekemään. Koska onko se Amerikassa niin? Joo. Tämähän on siis pelkästään Euroopassa julkaistu tämmönen lisenssipeli, niin heittomerkeissä lisenssi. Niin joo, ne ei tiennyt, että tämmönen Tommi Mäkinen ralli edes on olemassa. Onko tää tullut Suomessa ja Ruotsissa ja Briteissä ja ehkä Saksassa? En tiedä. Euroopassa. Juu.
Mutta tässä on hauskaa se, että aikaisemmin puhuttiin siitä Tommista, että se on tosiaan tullut vähän letkauttelemaan asioita, niin Tommihan on kielimiehiä, niin hän on myös englanniksi käynyt letkauttelemassa nämä samat lainit, niin ne on kyllä... Ei nyt ihan up in the ass of Timo, mutta melkein samaa kaliberia. No, aika samaa kaliberia, kyllä voisi sanoa. Siinä on kyllä, että elämänsä kyllästynyt, kun sitä englanniksi kuuntelee. Mutta täältähän löytyy myös espanjaksi, ranskaksi ja oliko kolmaskin kieli? Oisko ollut Italia tai Italia. joku? No siis joo. Joku Euroopan maista, niin niihin on ihan niinku erilliset ääninäyttelijät hommattu, että siinä ei Tommi kyllä paljon puhelee. Mikä on harmi, mä olisin kyllä kuulla, kun Tommi vetää tosiaan espanjaksi. Joo, se on. Vähän ranskalaisella aksentilla sieltä. Niin. Tommihan on kielimiehiä. Kyllä. Ja seuraavaksi me menemme nimenomaan Ranskaan. Kauniiseen paikkaan. Pitää luntaa, että mitä mä valkkaan, että voit väärin. Tosiaan yhdessä kisassa ei ollut mitään, tai silloin kun aloittiin näitä Tommi Mäkinen ralli psykooseja, niin meillä ei ollut mitään tarkkaa määritelmää, mikä on hyvä paikka aloittaa, niin valkkasi vähän mitä sattuu, ja Saksa oli yksi niistä maista, mikä... Ei. Saksa on todella pitkä. Se on kulmikas, siellä on paljon noita mutkia. Se on aivan hirveä paikka ajaa. Klaustrofobinen. Jos katsotte tätä tietä, niin leikatkaa se puoliksi, niin siinä on Saksa. Riittääkö puolittaminenkaan? No niin. Pistäkää 6 osaan, niin sit ollaan lähellä Saksaa. Aivan hirveä paikka. Voiko sä jotain Tommi Mäkinen kommentteja siellä? Kun mä menisin lukemaan lahjoituksia. Mä ajattelin, että mä kaivan tähän samalla, niin luen ne pois. No, jos siellä on, niin antaa tulla vaan. Koska täällä on Anna mennä Tommi. Voin käyttää Tommi Mäkisen etunimeä, koska me ollaan läheisiä. Joo, mä tunnen IRL Suomen Top Rally-ratoja. Mut se ei oo iso juttu mulle, lol. Papu on siis lähettänyt 22 €. Kiitos Papu. Kiitos Papu. Oi. Kiitos Tommi. Kiitos Tommi. Onko Papu edes täällä enää? Kato, siellä se on. Papu on siellä takaan. Niin. Niin se näy ihan kamerassa, mä olisin muuten osoittanut. Käsi näkyy. Käsi. Ja tosiaan Jämyli on lahjoittanut myös 11 €, että kattoisia pelihetkiä toivottavat Tommi, Valtteri, Lasse, Ville, Jussi ja Raimo. Siis olisi tarvinnut pelkkä Tommi. Tommi. Niin mäkin ajattelin, että se tulee vaan pelkkä Tommi, apua, täällä mennään ylinopeutta. Voiko rallissa mennä ylinopeutta? Siellä taisi olla oikeita Tommeja myös. Tai Tommi Mäkinen voisi myös lahjoittaa meille. Mutta kiitoksia Tommille lahjoituksesta. Eiköhän Tommi pian lahjoita. Tommi pelaamaan GDD. Ei, kyllä mä ajattelin, että jos mä saisin Finrun siihen selostamaan, niin... No sekin olisi helppo. Sekin ois. Kyllä se nyt lähtee, on sillä aika. Eläkepäivillä. Niin. Tekeekö se mitään tällä hetkellä? Ei varmaan mitään järkevää. Oho. Siinä kyllä taas päätuottaja roustaa Tommi Mäkistä. En minä oo missään täällä. Tää on GameStone. Decently. Mä oon vaan töissä täällä. Enkä oo vastuussa mistään. Pelaajien oma syy. Ja kanava pänni. Mitäs Myttinen oot mieltä tästä pelistä? Onko tämä hyvä peli? Kannattaako tätä pelata? No, onhan tää yksi kokemuksista. Siis kyllähän tätä silloin kun tätä alettiin porukalla pelaamaan, testailtiin ja näin, niin olihan tän... Testailtiin jopa niinku eri autoja, että näillä autoilla on oikeesti eroavaisuuksia. Ja osa on niinku ihan totaalisen paskoja. Joo. Ne ei vaan kulje mihinkään. No, osa ei käänny mihinkään. Joo. Oliko se Fordi taisi olla loppujen lopuksi paras? Me taittiin tulla siihen lopputulokseen, että Fordi oli paras. Joo. Miksi me oltiin Fordilla? En mä tiedä, mä oon tottunut pelaamaan Mitsubishillä, niin... Epäoptimaalinen. Kyllä. Mitsubishi taisi olla toisiksi paras kuitenkin. Tyyli. Joo. Ja ne muut oli oikeasti ihan kamalia. Siis ne oli niin paljon hitaampia. Ja sitten ne kääntyi vielä huonommin. Ne ei niinku miltään kannalta hyvä. Joo.
Oli Wardissakin muistakin huono kääntyvyys. Mut siinä tosiaan se vaan kiihtyy kovempaa ja kulkee kovempaa, niin... Musta tuntuu, että mä oon pistänyt musiikin pois tästä mun versiosta. Saako ne takaisin jostain? Eikö olihan tässä joku aneemiset musiikki? Oli. Mutta Oli, mä olin nyt miettimään. Joo, mutta... Joka ei muuten kuulu millään tavalla... Tai kuuntelee niitä musiikkia, ne ei muuten... Joo, ei tästä varmaan saa. Ei. Ikävä tunnelma. Siinä voi miettiä, kun kuunnellaan jotain countrymusiikkia Suomessa, että tää ei nyt ihan sovi tähän. Juu. Tässä on yllättävän hyvä niinku soundtrack, mutta niinku... Se on harmi, että mä... Aha. Meni vaan läpi. Kiitos Tommi. Kiitos Tommi. Mutta tosiaan nyt vaan kuuluu tätä rallin hienoa taustamölinää. Mutta joo, tästä löytyy yllättävän niinku hyvä soundtrack, missä on hyvin erikoisia biisivalintoja tehty. Että yhdessä on banjoa ja sitten on yhtäkkiä drum and bassia. Niin. Joo, ja osa ei selvästi... Ne ei kuulu siltä, ei kuulu tähän rallipeliin millään tasolla, mutta ne on päätetty silti lisätä. Ja tästähän löytyy jonkinlainen mestaruussarja, jossa vedetään jokainen maa, muistaakseni, onko niitä 10? Juu. Niin siellä pitää jopa valita niinku rengassetit, millä kannattaa vetää ja näin, niin se tuo siinä vaiheessa niinku oman haasteensa. Kukaan ei tainnut vetää siltä, se on sen verran pitkä setti siinä vaiheessa, että oliko se yli 4 erikoiskoetta per rata. Niin, se on aikamoinen työmaa. Koska Saksa on paskamaa esimerkiksi. Ja ne osa kentistä on ihan hiton pitkiä ja sitten me ei pelata mitään lumikenttiä. Lumikentät on tosi kamalia. Joo. Joo, siinä vaiheessa kun tulee lunta alle, niin tää auto ei muuten sitten niinku pysy tiellä ollenkaan. Joo. Joo, sen kyllä huomaa oikeesti, että niinku lumikentät on jääkenttiä käytännössä. Joo. Ne on jäällä ajais. Kyllä. Silloin kun me tätä niinku alettiin pelailemaan ja ihmettelemään, mitkä on parhaimmat kenttiä, niin osa meni lumikenttiin ja ihmettelee, että no en mä oikein taho pysy tiellä, mutta pelataan nyt. Oho, no niin. Ne oli oikeesti jopa vaikeita voittaa, koska niistä tuli niin paljon penaltuja siitä, että ajoit seinää päin. Se kiihtyi ihan hitaasti. Lumessa. Ja muutenkin ne kentät oli huomattavasti pidempiä. Mhm. Tässä muistakin niinku on osittain niinku vähän pidempiä kenttiä, mutta speedrunin kannalta sillä ei nyt ole hirveästi väliä, kun suuri osa on kuitenkin aika lyhyitä. Niin. Mieluummin vedetään näitä Ranskat ja Italiat. Mutta ei Saksaa. Joo, siellä on jenkkiäkin vielä tulossa ja kaikkea muuta, mutta USA on aavikkoa, mutta ei me semmosia mennä. Yksi kenttä pelattiin ja se riitti. Mikä oli... Mikä se Ylä alkava oli? Yosemite. Joo. Eikö me sinne mennä kuitenkin? Mennään. Se on niitä vikoja. On. Se vika-etappi, joo. Joo, siellä pelataan 3 kenttää. Yosemite. Itse asiassa seuraavana on tulossa mistä just maasta se on? Eikö se ole jenkki? Jenkki kyllä. Jenkki. Niin, että kyllä on pitänyt laittaa USA-aavikko ja sitten on Yosemite. Eurooppa-peliin. Niin. Miksei tää on vaan Euroopassa? Miksei täällä vaan ajeta Euroopassa? Saksa olisi silti paskamaa. Joo, ei mennä Kiinaan, hyi. Minkälainen Kiina on? Mä en oo ikinä tainnut ajaa siellä. Se Kiina ei tainnut olla niin paha, mutta sitten ei pääse tohon seuraavaan. Joo. Ja tää Wales on vaan niin paljon nopeampi. Joku Walesissa tullaan näkemään, että FPS muuten nousee yllättävän paljon. Yhtäkkiä meillä on freimejä. Ajettavuus vaikenee oikeesti, kun peli on nopea. Eli siis toi timeri menee nopeammin ja sitten tää menee vaan ihan kovempaa. Tää on niinku oikeesti haastavaa vetää niinku nopeesti. Mut on samalla tavalla tyydyttävääkin. Joo. No nää ei oo mitään kauhean vaikeet. Tää on mun mielestä tällä basic ympyrä. Mut joo. Me otettiin just Wales sen takia, että... Ei niitä ole näitä tunneleita. Onko se tyyli, että Kiina on ehkä nopeampi melkein? Tai jotain samaa tasoa. Mutta kun sieltä seuraavaksi, onko se just Yosemite? Joo. Se on niin ehdottomasti nopein noista kaikista vikan
Vai onko se toka vika? Joo, kun ne on sen verran lyhyitä. Ja Kiinan kautta ei päästä sinne. Kiitos vaan Kiina. Niin, mennään Walesiin. Joo. On tää versi kai. Oh. Tää taitaa olla tyyli vaikeampia mutkia vetää sille. Joo, no tunnelit on ihan kamalia, kun ne on tosi kapeita. Tunnelit on kapeita ja siinä... Ihan sama miten sä ajat siellä, niin siellä ollaan joko kyljeltään tai sit me ollaan ympäri. Joo. Tai vähintään poikittain. Minä tänä yönä. Ai, pidä! Tökkäsi mua, come on, come on. Ja sit sä kaaduit tohon niinku kaikkien eteen. Kiinnostaako niitä? Ei. No se on jopa täysiä sen jälkeen ohi. Tässä taitaa olla aika paljon huppebändiä, että noin ottaa kiinni aika hyvin. Ei ne muista, ei, tässä on aika vähän sitä. Vai oliko se vähän? Koska sille, että jos sä pääset karkuun, niin ei ne ota sua kiinni. Ei, siis saat ajella ihan yksinään, mutta... Joo. Tässä Tohelokki on ottanut pari jalluhuikat ja muutenkin nautiskellut alkoholia, niin siihen voi antaa vähän syytä, että ei päästä niin hyvin karkuun. Mut täällä mennään kuitenkin alle estimati. Täälläkin. Vihdoin menee tää. Nyt mennään kovaa. Ne on melkein opettanut nää radat, hei. Joo, onks säkään käynnistänyt tätä peliä pitkään aikaa? Ei kun mä katon vaan mitä kartturi sanoo ja kartturit ei sano mitään. Hiljaa siinä takapenkillä. Näyttää ne näytöllä, että Niin. ohjeistat, mihin pitää kääntyä. Siinä on GPS siinä. Olit ensimmäinen. Kiitos. Yksi fase. Tosiaan, jos sä häviäis tän, eli tulisit 4. Tuossa alhaalla näkyy, että sulla on pelejä jäljellä, niin ne on käytännössä kontinueita. Elikkä jos sä häviit, niin joudut käyttää yhden kontinuen, eli pelejä jäljellä, että sä pääst kokeilemaan uudestaan sitä sitten. No niin, sitten olemme uudestaan Walesissa. Wales 2. Mä tykkään toi ajaa niinku noi autosuuntaan niinku tosi vino. Joo, se on jännä. Varsinkin kun mennään Suomeen, niin näette miten vinossa me ollaan. Tääkin näyttää tosi paljon Walesilta. Juu. Mä otan Walesin kuule maaseutua ja yhtäkkiä tulee kallioita. Joo, tästä on varmaan aikaa, niin mulla on yhden lahjoituksen. Olkaa hyvä. Lempäälän kauhut. Lahjoittanut 5 euroa. Hassu numero. Ei ollut edes 6-7. Huutista. Oh, mihin suuntaan me? Ei oo edes. Siinä kyllä nähtiin, niin, miten alkoholi selvästi vaikuttaa kuljettajaan, koska ajettiin pitkin seiniä, mutta mitään ei kyllä käynyt. Nyt näkyy hyvin, miten framerate vaikuttaa tähän pelattavuuteen, kun yhtäkkiä lisää frameja, niin herra jumala, kun mennään kovaa. Joo, tässä niinku painetaan kovaa. Koko tää vajaa 3 minuuttinen. Ja kun se vaihtelee tosiaan, niin se on aika paha. Joo. Ja sit kun Wales on niitä harvoja, joissa se ei vai melkein niinku ollenkaan, vaan koko ajan ollaan tällä niinku... Onko tää niinku maksimi frame rate, mitä löytyy, niin tää on tosi outoa pelata. Siinä vaiheessa, kun on tottunut jo vähän siihen matalaan. Sitten tuleekin tänne. Sitten pitäisi totutella uudestaan siihen huonolaatuiseen. Mutta on tääkin kyllä omalla tavalla kamalaa, kun reaktiokyky niinku pitäisi olla tosi hyvä tapissa. Kuten tässäkin nähdään vähän halaillaan seiniä. Juu, onneksi ollaan pelkkää vettä juotu vaan, niin vettähän se vaan oli. Vettähän se oli. Joo, ja tosiaan tää on hyvä kans, että Tommi Mäkinen hallissa ja sitten on MPH eli maileja tunnissa. Kiitos. Ei oo jaksettu Eurooppa-versioon laittaa kilometrejä
Mennään maileilla. Niin, liikaa muutos. Tää. Eri peli, mut ja silti mailit. Mm. Joo, ei oo lokalisoinnit kiinnostanut. Olit ensimmäinen. Onneksi menussa on sentään musa. Tää. No vähän harmittaa, että mä en pistänyt aikaisemmin. En mä tajunnut, että tästä tosiaan olisi pitänyt pistää erikseen ne musiikit, mutta... No, päästään kuulemaan Mitsubishi Ulvoa siinä. Ja nyt sitten päästään, mihinkäs mentiin? Yosemite, kyllä. Joo, se mitään. Joo. Nyt lähtee Brasilia, ei ikinä. Brazil number 1. Numero uno. Brasil. Niin eikö näähän oli vikat vai oliko tän jälkeen vielä? Suomi on vielä Tän jälkeen Suomi. No nyt näkee miten... Ei kun niin, siellä on se super. Nyt ollaan vinossa. Nyt ollaan tosi vinossa. Joo. Niin kun siellä on vaan se Suomi erikoiskoe pelkästään. Kyllä, siellä on Suomi vitonen, niin joo. Minne päätetään tuttuun paikkaan. Mutta tosiaan tässä nähdään vähän tätä jenkkien kasvillisuutta, niin kuin näkyy hyvin. Joo, kyllä. Siellä päätetään yksi vetää vähän... Yrittää tuhota tuota kasvillisuutta aika kovaan tahtiin. Siinä on selvästi 2 muutakin kuljettajaa. Tuhota tätä... Pitää nyt oikeesti katsoa, onko se oikeesti Amerikka. On se Amerikka. Joo, se... Se on se kansallispuisto. Kansallispuisto. Opin jotain uutta tänään. Miten sä et Pytti tiedä? No, mä oon datanomi. Niin. Anteeksi. Niin. Pahoittelen. Eli... Niin. Eli me ajetaan tällä hetkellä kansallispuistossa. Mm. Käytännössä. 3 pätkää putkeen. Yleensä meillä on kamera paljon taaempana, mutta jos nyt olet Yosemitessä, niin tätä kameraa ei saa enempää laittua taaksepäin. Niin nyt ollaan hyvin tässä niinku perässä. Sentään päästään 3. persoonaan, se riittää. Niin. Oliks tässä näinkin? Mitä? Et tää kamera ei vaan Juu, kato. Ei Aha. joku 2. Siinä on loppunut devaus kesken, kun pitänyt laittaa. Mä luulen, että on liikaa katsonut noita kallioita, tai noita mennään kallioiden läpi, niin... Niin. Sekin voi olla. Joskus oli mietinnässä, että vaikuttaako jos pistäis nämä kiinni, niin no kyllä se vaikuttaa FPS:ään. Häh? Onko tollasekin mietitty? Kaikki ollaan mietitty. Missä me ollaan? Tätä on kyllä mietitty siinä vaiheessa, kun mä oon lopettanut tän pelaamisen. Mutta no periaatteessa ei tarvii lataa, kato, tai niinku ei tarvii rendata tekstuureita, niin Totta. pistää kato valot kiinni, niin oho, mennäänkin vähän kovempaa. Mutta sitten ei taas näe mitään, niin se on vähän ikävä tunnelma, niin... Mutta eikö tätä pelattu IGT:llä, niin eihän sillä ole käytännössä väliä. Niin. Täytyy mitä RTA näyttää on asia erikseen. Se on se mikä määrää, ei ku. Niin oliko tässä nyt IGT:llä pelataan? Eli Juu. in-game timella? Niin pelataan, no pitää oikeesti submitata tää. Apua. Joskus. Ei jysähti. Arvaa jysähtikö. No siinä mentiin vaan kallion läpi. Joo, nyt ollaan pari kertaa käyty vähän vattallaan, niin toi... tietokoneet on ottanut vähän kiinni meitä, mutta ei se mitään. Jossain siellä. Juu. Kyllä te löydät. 90 mutka heiluu. Oi. Heiluu kyllä meikäläinen. Näkyykö? Tuolla luolasta on sen verran pimeetä, että... Aja suoraan, ottaa eteen. Ottaako eteen vai? Ottaa eteen. Jaha, no on hienoa kuulla. Rallipelit teettää Niin. tällaista. Ainakin Vyttillä. Miksi rallipelit teettää mulle tällaista? Tiedä. Yritätkö vihjailla minua? Näissä mennään kovaa, niin mennään. No joo, totta. Otetaan etumatkaa. Totta. Siitähän se tulee.
Noin, päästiin vielä jostain ensimmäisen maalle, mutta ei se mitään. Siellä oli vähän NPCt jäljellä, niin jäljessä. Aletaankin olee. Onks tää 3? Vai toinen? Siellä on pari Yosemiteä jäljellä ja sitten mennään Mä Suomeen. jotenkin muistin, että on jo toinen Yosemite. Ei valitettavasti vielä olla. Yosemite 3 ja 4 ja sitten on Suomi. Suomi 5. Oispa Saksa. Oispa Saksa. Konsahunin vetää ne kaikki muut. Tää Mestaruusajo. mestaruusajo. Kuka vetää ekana? Hei, sä ootkin siinä hyvin, niin. Mitä? Kerro. Mestaruusajo. Joo, kattellaan. Katsellaan syssymällä. Kattellaan syssymällä. Kohta No on niin. talvi, niin pitää katsoa ensi syksy. Ei se on aina syssymällä. Tää on tosi tämmönen... Siis... Sä et halua päätyä vahingossakaan tosta tieltä pois. Koska täältä löytyy kasvillisuutta, joka törmäyttää ja pistää sut kyljeltään. Jostain kummallisesta syystä. Muistanko oikein? Kyllä. Joo. Eli näkyy tossa tien vieressä tommoista pientä rihmastoa, vois nyt sanoa. Amerikan kasvillisuutta. Juu, niin sä haluat pysyä tällä tiellä. Sä et halua vahingossakaan mennä tonne oikealle, koska vaikka ne näyttää, että ne on siinä maassa kiinni, niin ne on 3D-objekteja ja ne pistää sut vattalleen. Onko järkeä? Ei. Kannattaako? Kyllä. Hyvää pelisuunnittelua. Kiitos, Tommi. Kiitos, Tommi. Kiitos, Tommi. No niin. Onni. Mäkin katsoin, että siitä oikeastaan hyviä ohiteta. Juu, mä yritin, että mä olisin päässyt sen Subaru eteen, mutta ei ihan päässyt. Peli oli eri mieltä. Ja näyttääkö nyt taas vaihteeksi siltä, että Estimateen ei pääse? Jaha. Mä pidin lipun korkealla. Joo. Se on kyllä, siis se on niin GDD, GDD moment. niin ihan perusjuttu. Aina ollaan Estimateista myöhässä. Haluatko Anssi laskea mun estimateia Sonickiin huomiseksi? Ei. Oi vittu. No, että me pysytään aikataulussa. Niin, me voidaan... Niin totta. Pidän meidät pystyssä. Niin. Oi, mä näin sen. Oho. Niin tossa, joo, vähänkin menet tieltä ulos, niin siinä on. Joo, mä yritin olla ahne ja ottaa vähän kulmaa sisään, mutta ei olisi kannattanut, koska niin kuin näkyy, niin saman tien siinä on rihmastoa ja sehän pistää tottelemaan. Aha, Oho. oi kato, työnnettiin vähän, mutta ei haittaa. Me ollaan kakkosena, se riittää, niin. Joo, tuolla nähdään aika hyvin, että tuolla toi sininen nuoli, mikä kuljettaja, mikä ikinä siellä nyt onkaan, niin on vähän päässyt just aloittaa ton viimeisen kierroksen, niin tässä on aika hyvin. No mitä? Oho. No tässä taas nähdään pelin fysiikalta tosi hyvin, että normaalistihan tossa nyt ei pitäisi käydä tolleen, mutta Tommi on Tommi. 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 Oli toinen. Pelejä jäljellä 5. Mikä toi Jesu oli toi pelejä jäljellä? Se kontinujen määrä. Mikä mulla oli tavoite noin niin. alhainen? En tiedä. Onks mä vaan huono ajaa? Niin. Oota. Jos meillä on vielä 200 jäljellä. No tässä on kyllä vedetty emulaattorin piikki. Niin onkohan sulla ollut joku nopeammat emu-settingit? Ei pitäisi olla. No, voi olla, että mä oon laskenut IGT mukaan. Ei kun niin IGT mukaan. Joo. No, Mä en jaksa uskoa, että IGT. Siis kun IGThän pitäisi olla joku 23 minuuttia, 24. Ja mäkin muistelen, että mitä tässä meni, oli joku puoli tuntia näissä koneissa. Joo, kun mulla on RTA 26 minuuttia. Ja toi on aika realistinen siinä määrin. Joo, tässä on sattunut ja tapahtunut. Tässä on kyllä menty kyljeltä. Toki tässä on nyt silleen, kun ollut vähän emulaattorien kanssa vaikeuksia, niin En yhtään ihmettelisi jo, että emussakin jotain. tää
Mene pois. Ei, mene pois. Siinä kyllä annettiin kyllä isän kädestä Subarulle, että pois alta. Mutta tääkään ei oo kauhean pitkä tää jo se mitä 4. Vajaa minuutin. Tässä on aika paljon suoraan. Pieniä käännöksiä. Pari tosi tiukkaa. Ja tää on helppo ajaa täysiä. Tässä ei oo mitään kauheasti. Tää on paha tää. Luolaosuus on varmaan. Ja se ekat mutkat siinä kierroksen alkuun. Ne on varmaan ainut hankalat asiat. Muuten voi aikalla niinku kaasupohjassa välillä päästä kaasusta irti. Tässä pitää vähän. No se menikin hyvin. Mä muistelin, että tossa oli jotain ongelmia itellä. Vai oliko se tää? Ei. Se oli joku silta, mikä mä muistelin, että oli vähän joutu. Tää. Ei, niin se on tää, joo. Niin tohon kun ajaa täysiä. Joo, siis. Tokalla kierroksella, niin. Aha. Aha. Okei. Joo. Juu. Siinä. Tommi Mäkinen näyttää taitonsa. Carloksen auto. Carloksen auto syttyi palaamaan. Siinä olisi kyllä. Tommi on 2. ja Carlos 1 tällä hetkellä. Nyt kyllä mennään todella tiukkaa, että Ja pitää ottaa aikataulua kiinni. ymmärrän. Mutta tuossa näkyy sen, että toi rihmasto taas tässä kentässä ei välitä ollenkaan, että niin todella vähän verrattuna edelliseen. Niin huomaa sen, että jostain syystä se aikaisempi Yosemite oli paljon vaikeampi kuin tämä. Joo. Vaikeustasot vaihtelee tosi paljon näiden ratojen välillä. Ja viimeisenä totta kai Suomessa kun ollaan, niin Suomeenhan me päästään. Niin Suomi vitonen ja kattokaa, ihailkaa tätä suomalaista maisemaa. Ai että. Suoraan Lapin jänkiltä. Mitsi. Näyttää tosi suomalta. Suomessahan me ollaan. Tänne siis sun 2 sijoittuu. Kato niinku auringonlasku ja kaikki. Joo. Ja Suomi-kentät tällaisia tosi mutkaisia. Tosi kapeita. Et halua ajaa näitä oikeesti. Ja Suomi-kentät on... No ei oo kauhean pitkiä sentään, että niissä on se hyvä puoli. Hei, lähde menee. Mutta on vähän niinku Saksa. Kaikki on Saksa. Kaikki on Saksa. Et käytännössä silleen speedrun mielessä Suomikin on paskamaa. Aha. Oho. Täytyy kuitenkin ajatella optimaalisesti näitä speedrunejakin, niin Joo. faktat faktoina. Ja sekin on, että tässäkään taidaan torvi olla eka. Eikö se ollut niin? Joo, ei tarvi kun päästä top 3, niin. Kunhan pääsee maaliin. Ja ajan... Tässä on väliaikaa vähän tiukempi muistaakseni. Joo, ajanottaja kanssa valmiina. Me ollaan aika kohta tulossa kyllä, että... Just otti tuotteekin sen nopean jalluhuikan, että jaksaa tuottaa vielä lisää. Ja aika. Se loppukin. Se vaan loppukin Ei vaan loppu tohon. Se loppuu 5 metriä ennen maalia. Niin, totta. Jostain syystä. Jostain syystä se vaan päättää, että siinä on maali. No siellä näyttää IGT 30 minuuttia. Niin, ihan hyvin tavoitteeseen pääsi. On nyt ensimmäinen metsäradat. Niin, IGT mukaan oltiin alle estimate. PL Aueri. Mutta tosiaan, jos käydään nopeasti katsomassa, mitä Tommilla on asiaa, niin Viehti. ei tarvitse siis oikeasti pelaa mitään, mutta... Ei se sano, kun menee vaan tähän. Siinä se näkyy se Tommi. Haasta Tommi. Joo, jos pistää täältä vähän... Onks mulla jotain ääniastuksia? Hei, missä mun äänet? No. Ne oli päällä. Ne oli Ei päällä. mä kuullut. Aha. Hyvä peli. Mut siinä on tosiaan Tommi Mäkinen. Mennään haasta Tommi tilaa, noin. Juu, Forda mennään. Vaikka tonne USA-aavikkoja. Tommi antaa nyt ääninäytteensä. Ehkä. Voidaan myös ehkä kuunnella englanniksi, jos keretään.
Kuunnellaan vaan tää, niin Aha. ei oo aika. Ei kuulunut mitään. Aha. Äänet katos. No, tässä ei toimi näköjään mitkään äänet. No niin, sitten ei kuulla Tommin letkatuksia. Rip Tommi. Kiitoksia Tomi Mäkinen rallista. Kiitoksia Sohvalle tulitte tuottamaan ja mennään kohti seuraavaa apajaa. Kiitos Tommi. Kiitos Tommi.